Hyvät kuulijat, lämpimästi tervetuloa Yleinen tasapaino-podcastin pariin. Tällä kertaa aihe ei yhtään vähempää eikä yhtään oikeastaan enempääkään on demokratia ja erityisesti liberaalidemokratia. Ja tällä kertaa studiossa on kaksi liberaaliukkoa eli Ajatuspajan toiminnanjohtaja Lasse Pipinen ja sitten olen tässä ottanut varsinaiseksi asiantuntijaksi puhumaan kanssani oikeastaan demokratia ja vallan kaappaamisesta kollegani Tero Lundstedtin, jota tapaan tituleerata kansainvälisen oikeuden asiantuntijaksi. Tero, mitä se kansainvälisen oikeuden asiantuntijuus oikein pitää sisällään? Kiitos. Tämän aihepiirimme parissa nyt se, siinä muun muassa voidaan katsoa sitä, että mitä se todella se tämä paljon puhuttu demokratia käytännössä tarkoittaa, miten se voidaan laittaa minkäänlaisia tällaisia benchmarkkeja tavallaan. Ja miten se heijastuu sitten valtion välissä suhteissa? Onko valtio demokratinen tai ei? Tai minkä tasoinen demokratia esimerkiksi? Niin, varmasti sivutaan jonkun verran Venäjää. Katsahdetaan Puolaa ja Unkaria ja ehkä vähän moititaan Valko-Venäjääkin siitä, että miten siellä on valtaa päästy keskittämään, mutta se miksi me tänään puhumme liberaalista demokratiasta on se, että Ajatuspaja Libera on julkaissut diktaattorin käsikirjan nimisen raportin. Se ei suinkaan ole siis tarkoitettu varsinaisesti diktaattoreille, mutta aina hyvä tieto voi valua myös pahoihin käsiin, mutta raportti on kirjoitettu liberaalidemokratian puolustuspuheenvuoroksi. Miksi Tero sitä liberaalia demokratia oikein pitää puolustaa? Heti aluksi voisi luulla, että mitäs sitä nyt hyvää tuotetta puolustamaan, kun kerran kaikki niin kuin maailman vauraimmat ja vakaimmat maat oikeastaan on demokratioita ja varsinkin liberaalia demokratioita. Mutta sitten totuus on kuitenkin se, että maailmassa on jatkuvassa nyt ollut jo pitkän aikaa 2000-luvulla, erityisesti viimeiset 15 vuotta, niin demokraattista takaisin niin kuin luisumista, demokratian yleistä heikkenemistä tapahtunut. Se on hyvin erilaista eri maissa, koska maiden instituutiot ovat erilaisia, mutta kaikista vaarallisinta se on minun mielestäni ehkä siinä kohtaa, kun se iskee tällaisiin jo niin kuin perinteisempiin demokratian tyyssijoihin, kuten Yhdysvalloissa on ollut omat pahat ongelmansa, mutta sitten nyt myös niin kuin arvoyhteisö EU:n sisällä on selvästi pahempaa kehitystä. Ja yksi semmoinen niin kuin tämän raportin lähtölaukaus hetkistä oli se, kun ainakin itselleni semmoinen todella merkittävä huomio oli, kun tämmöinen kansainvälinen riippumaton Freedom House-järjestö niin rankkasi taas kerran Unkarissa demokratian niin kuin takapakkia, mutta tällä kertaa se rankattiin jo valtioksi, joka on not free. Sitä ei voida pitää enää minkäänlaisena demokratiana. Se on sellainen niin kuin hybridimalli. Me ehkä myöhemmin tässä mennään näihin demokratian eri asteisiin, mutta sanotaan, että nyt Unkaria ei voi enää pitää maana, jossa pidetään vapaita ja reiluja vaaleja. Ja se on todella, todella paha kehityssuunta monessakin mielessä. Oliko Unkarissa kuitenkin niin, että vaalit oli vapaat, mutta ei reilut? Mitä se tarkoittaa? Kyllä, siis demokratialla on sitä tiettyä vetovoimaa ja sen takia vaikka kuinka, mä en usko, että ainakaan nykyinen Viktor Orban pääministeri siellä on pitää demokratia todellisuudessa kovin suuressa arvossa, mutta se pitää saada näyttämään se systeemi kuitenkin demokraattiselta ja sen takia vaaleja pitää järjestää, mutta tästä ei pidä niinku tämä pitää huomioida tämä asia. Kun Unkarissa nyt oli ne vaalit, niin se oli rakennettu se systeemi ihan niin kuin Venäjän mallin mukaisesti, mutta Unkari ei ole vielä onneksi niin pitkällä tässä asiassa, mutta se on rakennettu siten, että siinä on mahdollisimman pieneksi tehty se mahdollisuus, että valtapuolue voi hävitä. Siellä käytetään monenlaisia keinoja, millä ne vaalit voitetaan. Ne on vapaat siinä mielessä toisin kuin vielä pahemmissa niin kuin maissa, kuten vaikka Venäjällä ja Valko-Venäjällä, niin oppositio kyllä saa osallistua vaaleihin, mutta siitä heidän voittamisestaan tehdään lähes mahdotonta ja lisäksi tehdään ennaltaehkäistään tilanteita, että jos vaikka oppositio pystyisikin jotenkin voittamaan, niin siitä tehdään myös vaikeaksi heidän hallitsemisensa sen jälkeen. Uskoiko itse asiassa kukaan Unkarissa käytävän reiluja ja vapaita vaaleja? Vai näyttikö se jo etukäteen siltä, että Fidesz ja Orban kaappaa taas kerran enemmän valtaa itselleen?
No, tässä pitää nyt erottaa varmasti sisäinen ja niin kuin Unkarin sisäinen tilanne ja ulkoapäin. Ulkoapäinhän nyt kaikki näki sen jo pitkältä. Sitä uskottiin ja toivottiin, että sillä oppositiolla voisi olla mahdollisuus sen takia, että vaikka ymmärrettiin, että se pelikenttä ei ole reilu, mutta se oppositio onnistui yhdistymään silleen kaikki vastaan Orban asenteella. No, tämä on vähän huolestuttavaa myös demokratian kannalta, jos miettii sitä, että okei, entä jos olisi voittanut, niin minkälainen koalitio siitä olisi tullut? Että olisi ollut varmaan aika helppo ennustaa, että se ei olisi kestänyt vaalikautta kuitenkaan. Siitä olisi tullut todella kummallinen. Tämä tarkoittaa sitä opposition yhdistymistä. Juuri näin. Opposition niin kuin se olisi ollut niin kuin äärimmäisen monipuolue sitten hallitus, missä olisi ollut paikalliset kommunistit ja paikallinen kokoomus niin kuin yhdessä vähän vääntämässä vaaliohjelmaa, niin kuin, jossa kukaan ei ole samaa mieltä mistään muusta kuin se, että Fideszin valtapuolueen niin kuin tämä pitkä valtakausi on nyt pakko kaataa. Mutta ajateltiin, että se on kuitenkin mahdollista. Mutta sitten Unkarin sisällä, niin, niin kun siellä on niin täydellinen ollut se mediahallinta niin pitkään, ja se oppositio ei saa sitä ääntään yhtään kuuluviin, niin kyllä mä uskon, että siellä tosi paljon, erityisesti maaseudun äänestäjistä, niin ne todella uskoo, että vaalit on rehdit. Jotenkin omaan silmään on osunut vain noita Fideszin mainoksia, mutta kai siellä sitä oppositiotakin on. Ja sitten, ja sitten tosiaan voidaan mennä niihin yksityiskohtiin, mutta siellähän erityisesti niin kuin, ostettiin ääniä vähän röyhkeällä populistisella tukien jakamisella tietyllä alueella ja näin poispäin. Mutta joka tapauksessa tämä näyttäytyi varmasti niin kuin, Unkarin sisällä, että ihan perusvaalit oli ja nyt Fidesz voitti ja niin kuin, pulinat pois. Sen näkee vain ulkoapäin selvemmin sitten. Miksi näin tapahtui tavallaan? Ennen kuin pyydän vähän tarkempaa määrittelyä sille liberaalille demokratialle ja täällä Freedom House, jota pääsääntöisesti käytetään auktoriteettina näissä demokratian määrittelyissä ja mittauksissa, niin mä kysyn kaksi asiaa tästä edellisestä. Ostettiin ääniä. Miten? Ääniähän pystyy ostamaan hyvin monella tavalla, ja tässäkin on taas se, että miten pahaksi se tilanne on äitynyt, niin sen pahempi tilanne. Tähän on myös pikkasen vaikea vetää sitä niin kuin rajapintaa siinä, että mikä nyt on sitten väärin ja mikä oikein. Että sanotaan, että Fidesz ja ihan samalla lailla myös tämä Puolan laki- ja oikeuspuolue, niin mitä he on tehnyt, niin tyypillisesti juuri ennen vaaleja he jakaa todella merkittäviä niin kuin, maaseudun köyhälle väestölle todella, todella merkittäviä rahallisia etuja. Niin kuin juuri ennen, ja se naamioidaan esimerkiksi, että perhearvoja, tai oikeutaan vaikka, niin kuin, että perhearvoja edistetään. Ja ne tietää, että heillä on niin kuin, tämmöinen äänestäjäkohortti siellä, koska siis alleviataan taas. Ne tarvii ne äänet, niiden pitää voittaa, siellä lasketaan annetut äänet rehellisesti. Eli ne tarvii ne äänet, joten milläs ne saadaan? No esimerkiksi sillä, että siellä Unkari on siis todella niin kuin härski esimerkki, siellä on mennyt niin pahaksi tilanne, mutta siellä on muun muassa tehty sellaisia asioita, että siellä on otettu se on otettu mediatalojen väkisin hallintaan ja sitä rahaa on kanavoitu, niin kuin rahaa mitä on saatu on kanavoitu sitten näihin tukiin, mitä siellä on jaettu. Koronatuki on annettu vaikka kuin paljon nyt korona-aikana, jolloin on myös keskitty muutenkin valtaa hallitukselle, niin siellä on jaettu nyt koronatuki, mutta nekin on taas kohdennettu niille omille kannattajaryhmille ja näin poispäin. Että siis ihan tämmöisen niin kuin, lahjus nyt on väärä sana siinä mielessä, että siihen ei sisälly sitä, niin kuin sun ei ole pakko sitä Fideszia äänestää, mutta tämä on semmoinen yksi tapa, millä populistit voi ääniä ostaa sitten. Jos haluat pahempia esimerkkejä, niin voidaan mennä sitten Venäjälle. Niin mä ajattelin itse kanssa, että mehän voidaan tässä nyt ehkä tulkita niin, että Unkarissa ja Puolassa voisi vielä olla jotakin toivoa sen suhteen, että Euroopan unioni pystyisi ehkä omalla tukiruuvillaan jollain tavalla vivuttamaan sitä oikeusvaltiota vähän toimivammalle tielle, mutta että jos me kuitenkin käännetään katse Venäjään, niin se näyttää sieltä, että siellä oikein ei ole enää rakenteellisesti juuri mitään toivoa sen suhteen, että se valta voisi lyhyessä ajassa, puhutaan vaikkapa 10 vuodessa, palautua takaisin kansalle ja muuttua edustukselliseksi? Ei järjestelmän sisällä, kyllä. Eli se on juuri näin, että kun on niitä demokratia- ja diktatuurin tasoja, niin se on hyvin helppo muistisääntö tavallaan. Että se menee vaan siten, että mitä kauemmin joku epädemokraattinen toimija on vallassa, niin mihin
tavallaan minkälaisen institutionaalisen pelikenttään se tulee alun perin, niin siitä on sitten kysymys, että kuinka nopeasti pystyy sen romuttaa. Ja mitä kauemmin se sitä pystyy romuttaa, niin sitä pahemmin se onnistuu siinä, ellei tule ulkoapäin joku sykähdys, mikä olisi nyt sitten se EU-vastuu, tai sitten sisältäpäin, mikä on sitten se kansannousu. Ja se pitää muistaa näissä, että kun se pahenee se kehitys niin syväksi, että kyseessä on jo puhas diktatuuri ja tyrannia, kuten vaikka Venäjä ja Valko-Venäjä on, niin siellä ei ole enää vaalit, ne ei ole vapaat eikä reilut, eli ne ei ole enää vaalit. Joten siellä ei ole semmoista niinku paineventtiiliä, mitä kautta voi sitten, jos niinku jengille vaan rupeaa riittää, että miksi me kokean köyhdytään ja miksi meidän johto on kokean tappelemassa lännen kanssa tai miksi meidän johto kokean nojautuu tuohon Venäjään noin paljon Valko-Venäjän tapauksessa. Niin kun sitä paineventtiiliä ei ole, niin silloin on se sisäänrakennettu heikkous. Meidän raportissa me puhutaan siitä, miten demokratioissa on sisäänrakennettu heikkouksia, mutta niin se on diktatuurissakin. Ja se on se, aivan kuten Neuvostoliitto, niin kaikki tyranniat, ne näyttäytyy aivan uskomattoman vahvoilta. Ja niiden niin kuin, tuho on mahdoton ajatuskin, kunnes seuraavana päivänä se voikin olla, että niitä tuho on täysin varma asia. Ja se on nämä kysymyspäivistä. Että se, niin kuin, se voi flippaa niin nopeasti se tilanne. Edellyttääkö se kansannousua ja jonkunlaista vallankumousta, johon liittyy tietysti sitten ehkä semmoista sisäistä fyysistä voimankäyttöä isoilta massoilta? Kyllä. Ja tilanne on erilainen Valko-Venäjällä ja Venäjällä. Venäjän tapauksessa se edellyttäisi täys rebootti siihen systeemiin. Ei mitään ole jäljellä siitä. Se on se niiden perustuslaki, jota aikaisemmin se henkeä rikottiin, niin nyt se on jo... Siihen tehtiin 2020 uudistus, mikä nyt se on semmoinen ihan sekalainen tilkkutäkki niin kuin säännöksiä, jotka ei edes sovi keskenään yhteen. Se todellisuus ei korreloi sen perustuslain kanssa yhtään. Duumalla ei ole mitään valtaa, siis paikallisella kansanedustuslaitoksella. Ja sitten se paikallinen eliitti, joka sitä valtaa todellisuus pitää siellä niin kuin Putinin kautta tai hänen takanaan, niin se ei kykene... Se pelkää liikaa todellisdemokratia, että se uskaltaisi antaa sen tapahtua, joten se ei voi mitenkään muuten tapahtua Venäjällä kuin semmoinen, että se eliitin pitää menettää täysin valtansa, kasvonsa, niin kuin legitimiteettinsä, ehkä lähteä karkuun. Niin kuin. Tai menettää henkensä. Kyllä mä nyt en sitä halunnut sanoa, mutta se on tietenkin aina mahdollista myös, että juuri näin. Ja sitten taas Valko-Venäjän tapauksessa, niin mä olen hyvin pessimistinen tässä. Mä oon artikkelissa 2015 ennustanut sitä, että mikäli Minskissä tapahtuisi kunnollinen kansannousu, missä Lukashenko joutuu lähteä karkuun tai pääsee hengestään, niin Venäjällä on operatiivinen suunnitelma ja se valloittaa sen tärkeimmät kohteet siinä maassa saman tien. Silloin on kaksi sotilastuikohtaa siellä ja siellä on porukat valmiina. Just tällä hetkellä voisi olla vähän tiukempi tilanne, kun ne on vähän muualla kiinni, mutta kaikissa muissa tilanteissa niin he kyllä... He ei anna Valko-Venäjän kaatua. Mutta eikö Valko-Venäjällä itse asiassa ole tälläkin hetkellä se turvallisuusjoukkojen aika suuri miesvahvuus, joka meni sitä Lukashenkan asemaa turvaamaan? Että... Siinä kohtaa, kun on ne valtaisat massat siellä kadulla ja siellä joutuu rupeaa tekemään niitä päätöksiä, että, tappeleeko se diktaattori puolesta ja ampuu sitä omaa kansansa vaiko ei, niin aika usein noissa tilanteissa kuitenkin se päätyy... toisinpäin. No, käytän vaikka Ukraina esimerkkinä 2014, kun sieltä joutui edellinen venäjämielinen Viktor Yanukovych lähteä karkuun. No, Ukraina ei ollut niin paha, mutta sanotaan, että se oli demokratiakehityksessä paljon huonommassa tilassa, kun se on tänä päivänä. Vieläkin sillä on siis paljon tehtävää, mutta se oli enemmän tässä illiberaaliksi demokratiaksi kallellaan siihen aikaan. Niin siellä oli tilanne kanssa, että Yanukovych antoi käskyjä siellä ilmeisesti näihin niin mielestäni ampumiseen, mutta se ei voinut luottaa siihen, että se valta pysyy kuitenkaan, että ne on loppuun asti lojaaleja, niin yhtäkkiä se sitten joutuu lähteä karkuun, ja siellä se asuu nyt siellä Putinin naapurissa siitä asti, jossain Dachalla, siellä Moskovan kupeessa. Niin, tämä on tietysti varmaan Vladimir Putin ottanut jonkun verran sitten päähän, kun hän ei ole pystynyt sitä Kiovan hallintoa miehittämään. Se on aivan ehdottomasti tämä on totta, että se on juuri näin.
itse asiassa tekisi kovasti mieli mennä aina niin kuin yksittäisiä ihmisiä ja persoonia, jotka sitä valtaa itselleen keskittävät koneiston turvin aika usein, mutta mä oon itse tullut siihen tulokseen, että sellainen niin kuin tyrannin tai diktaattorin luonteenpiirteiden tai persoonan ruotiminen on aika turhanpäiväistä, koska yleensä liberaalidemokratia vaatii tuekseen ja turvakseen toimivat instituutiot ja sellaisen järjestelmän ja vallan jaon, että yksi ihminen ei, tai yksi vaikkapa ryhmittymä ei pysty keskittämään itselleen valtaa. Miten sä itse näet, että mikä on ikään kuin semmoinen niin kuin tärkein mekanismi tai instituutio, joka sen vallan säilyttämisessä kansalla on tarpeellisin? Jos nyt sanoisi silleen, että jos mä määrittelen sen liberaalidemokratian tässä, me käytetään tässä raportissa määritelmää, että liberaalidemokratia, niin se on siis vapaissa ja reilussa monipuoluevaaleissa valittujen edustajien valtaa, jota sitten rajoittaa tämä vallan kolmijako-oppi, että siellä on lainsäädäntö, toimeenpano ja tuomiovalta erikseen. Avaa vähän niitä. Joo, olin juuri siihen menossa, koska se on just se pointti, että tähän perustuu niin kuin kaikki niin kuin sanot, niin kuin just tämä liberaali tai länsimainen demokratia-idea. Että siellä on se niin sanottu checks and balances on olemassa, että sen systeemin pitäisi kestää jopa niin kuin epädemokraattisia toimijoita, kunhan tämä, nämä toimii nämä niin kuin turvaverkot. Eli idea on se, että kun se on jaettu kolmeen suuntaan, se kaikki valta siinä valtiossa, niin niiden ei pitäisi pystyä niin kuin hirveästi puuttumaan toistensa, niin kuin menemään toistensa tonteille, niin siinä tilanteessa se pysyy se tasapaino olemassa. Jos yksi ei pysty saamaan valtaa yli niiden muiden, tämän kolmijaon pyramidin, niin silloin se ei myöskään pysty sitä keskittämään, ja homma toimii hyvin. Että sitten tavallaan niin kuin, sit se vaalit on vaan hyvä asia, ja ihan sama millaista porukkaa sieltä tulee, kunhan se kolmijako on voimassa, niin kaikki on hyvin sitten. Että sitten vaikka kaikki oli hirveän peloissaan Trumpista, mukaan lukien allekirjoittanut, ja hän ehdottomasti monessakin mielessä kyllä pyrki toimimaan sit niin kuin, rikkomaan muun muassa tavallaan kolmijakoa, mutta hän ei pystynyt siihen sitten kuitenkaan. Ja se Jenkkien systeemi kesti. Jenkeissä on sitten toiset ongelmat. Meillä ei nyt ehkä aikaa mennä siihen. Mikä yleensä alkaa se tämän systeemin rapauttaminen, on se, että kaikista helpoin, nopein tie olisi nostaa vain yksi selvästi ylitse muiden. Sitä vaikka on Unkarissa tehty. Että pistetään se, että toimeenpanovalta jyrää ylitse muiden. Tästä on ääriesimerkki, on sitten Venäjä. Venäjällä ei ole enää mitään kolmijakoa olemassa. Siellä on... Kerro vielä, että mitä se toimeenpanovalta tarkoittaa? Okei, eli siis toimeenpanovalta on siis niinku ihan siis hallinto, hallitus ja niinku toimeenpanovat virastot. Sitten se on täysin erillään lainsäädäntövalta, mutta esimerkiksi Venäjällä on siis tilanne se, että se eduskuntalaitos Duuma on täysin kumileimassa, niin sille ei tee yhtään mitään. Siellä ei ole yhtäkään oikeaa puoluetta niin kuin olemassa, eikä oikeaa poliitikkoja. Se ei tee yhtään itsenäistä päätöstä sen hallituksen niin kuin ohi. Kaikki valta keskittyy sinne toimeenpanopuolelle, eli hallitukset tai presidentille. Ja sitten tuomioistuinlaitos, niin kuin oikeusvaltio on täysin romutettu ajat sitten Venäjälle, että siellä ei ole siitä mitään jäljellä. Mikä se tuomioistuimen rooli ikään kuin tässä kolminaisuudessa on? Se on niin kuin periaatteessa se kaikista tärkein, se on se, mitä kaikista vähiten mietitään, ajatellaan yleisesti ottaen, mutta se on se, joka pitää sen homman toiminnassa siinä mielessä, että kun se demokratia ei pysty varmistamaan, että tulee hyveellisiä niin kuin hallitsijoita meille, jotka ei pyrkisi rikkoa tätä systeemiä, mutta se on se lukko siellä. Idea on se, että se suojaa ihan peruskansaa valtiovallan väärinkäytöksiltä. Se on se viimeinen tie, minne voi sitten valittaa, jos tapahtuu, jos joku yrittää ylittää toimivaltuutensa tai toimii lainvastaisesti tai näin poispäin. Sitten siellä on olemassa myös erityisiä instansseja, niin kuin vaikka oikeusasiamies ja oikeuskansari, jotka nimenomaan kanssa pyrkii pitämään tätä vallan kolmijakoa niin kuin silmällä, että siellä kaikki toimii niin kuin laillisuusperiaatteen mukaisesti ja näin poispäin. Mutta nyt siihen vihdoin vastaukseen, mikä oli se, että kaikissa näissä tapauksissa, missä me nähdään
meidän raportissa lista 4 tapausta, mutta niitä on paljon paljon enemmänkin valitettavasti, niin kun ruvetaan rumuttamaan demokratia, kun pyritään varmistaa se, että valta jatkuu jatkossakin ja pystyy tekemään itsestä ja lähipiiristään rikkaita, niin paras olisi diktaattorille tietenkin romuttaa kolmivalta siten, että kaikki valta toimeenpanovallalle, mutta se on yleensä, se vaatii aikaa. Se onnistuu vasta sitten niin kuin juurtuneissa, kehittyneissä, kypsyneissä niin kuin diktatuureissa ikään kuin. Joten yleensä sille ei voi lähteä. Joten se vaaran merkit on aina siellä tuomioistuinlaitoksessa, koska jos saa sut kaappaa niin kuin sen, se oikeusvaltion periaate romuttuu, niin sitten rupeaa olemaan vaikea pysäyttää enää niin kuin muuta vallan keskittämistä siinä kohtaa. Eli mitä me ollaan tunnistettu siellä, mistä se homma lähtee, niin jos maassa on perustuslakituomioistuin, sinne hyökätään. Kaikki ylemmät oikeusasteet, ne yritetään miehittää omilla tyypeillä. Siellä on erilaisia keinoja. Unkarissa, vaikka siellä on rehellisesti vaihdettu niitä tyyppejä, Puolassa on vedetty semmoinen en muista sitä nimeä, mutta sillä oli joku nimi, joku tuomioistuinlaitoksen tarkkailulautakunta tai joku vastaava, jonka piti kehittää puolalaista oikeuskulttuuria, mikä on, EU on linjannut, että se on ihan siis hölynpölylaitos, joka pyrkii vaan romuttaa sitä niin kuin oikeusvaltioperiaatetta. Ja viimeisenä syyttäjälaitoksen kaappaaminen, jossa saat valtakunnan syyttäjä, ylimmät syyttäjät napattua, niin silloin se tarkoittaa muun muassa sitä, että käytännössä niin kuin Unkarissa, että sun lähipiirissä saa just syyte suojan kaikesta pahasta, mitä ne saattaa mahdollisesti tehdä. Ja hyvin kuvaavaa on se, että kun Fidesz tuli valtaan, se kaappasi saman tien sen valtakunnan syyttäjän omaksi miehekseen maassa, niin Unkari rupesi syöksyä alaspäin korruptio. Korruptiota seuraavissa tai siis niin kuin maailmanlaajuisissa indekseissä, koska se korruptio repesi, koska sitä ei pysty enää pysäyttämään. Se on yksi tämmöinen tosi ikävä lieve ilmiö, mikä tapahtuu sitten välittömästi. Niistä ei pysty valittamaan minnekään myöskään niistä niin kuin syyttäjän toimista tai toimimattomuudesta, koska ne korkeammat tuomioistuimet on myös kaapattu tässä kohtaa. Ja se on niin kuin, että kun se lähtee se turva peruskansalaisilta pois, niin sitten se rupeaa olemaan aika niin kuin perustavanlaatuisesti rikki, se homma. Diktaattorin käsikirjaraportissa tietysti katsahdetaan Venäjään, Valko-Venäjään, Puolaan ja Unkariin, mutta siellä on mukana aika vahvasti myös Suomi, jossa Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen tuomari Pauliine Koskelo kiinnittää muutamaan asiaan huomiota. Ja yksi niistä on muun muassa tuomioistuinlaitoksen tila Suomessa. Mitä siitä raportissa kirjoitetaan ja mikä se sinun oma näkemyksesi tuomioistuinlaitoksen riippumattomuuteen Suomessa on? Joo, no pitää sanoa, että mä jaan aika paljon Pauliinen asiantuntevat näkemykset tässä aiheessa. Meillä on, se voisi summaroida siten, että meillä on niin kuin hyvä tilanne tällä hetkellä, joka on toiminut hyvin. Meillä on tuomioistuimet on ehdottomasti riippumattomia. Oikeusvaltioperiaate toimii hyvin. Tuomarit nimitetään meriteillä eikä hyvä veliverkoston kautta. Ja, valtiovalta ei mitenkään puutu niiden päätöksiin. Kaikki on mukavasti. Mutta meidän systeemi perustuu niin kuin tällaiseen perusdemokratian naivius olettamaan siitä meidän päättäjien hyveellisyydestä ja hyvistä tarkoituksista. Ja Pauliine tunnistaa siellä muutaman semmoisen potentiaalisen vaaran paikan, mitä voisi Suomessa ihan pelkästään, kun saisi yksinkertaisen eduskuntaenemmistön, puolue tai vaaliliitto, jos se vaan päättäväisesti haluaisi tähän iskeä, niin siellä olisi iskun paikka. Eli Suomen ongelmat on se, että meillä ei suojata muun muassa tätä tuomioistuimen kokoonpanoa perustuslaillisesti juurikaan. Eli meillä pystyisi korkeampiin oikeusistumiin, niin pystyttäkö tässä niin sanottu court packingia. Eli ruvetaan vaan laittaa sinne enemmän tyyppejä, laittaa sinne omia tyyppejä. No, sen nimittämisjärjestelmän pitäisi tämä rikkoa, tai siis estää tämmöinen toiminta, mutta kun se nimittämisjärjestelmä perustuu kanssa vaan niin kuin peruseduskuntalaille yksinkertaisella enemmistöllä senkin saa kumottua,
niin sitten pystyisi ruveta kortpäkkäämään. Sitten toi tuomioistuinlaitoksen kaikki resurssit, budjetti, se on myös yksinkertaisen eduskuntaenemmistön takana. Ei sitäkään turvata yhtään missään. Että sinnekin pystyisi rupeaa kiristämään ruuvia. Tästäkin on paljon esimerkkejä muun muassa sieltä Puolasta. Mutta mitä jos tuomioistuinlaitoksen budjetti ja rahoitus turvattaisiin lailla, niin eikö se laki olisi ihan yhtä lailla muutettavissa? Kyllä, kyllä. Siis se pointti on vaan se, että usein pyritään tällaiset asiat turvaamaan perustuslaillisesti, koska perustuslain muuttaminen, sehän vasta vaikeaa onkin ja se on hyvä. Näin kuuluu ollakin, totta kai. Suomessa se on, mä en tiedä, onko se kansainvälistä vertailen erityisen vaikea, mutta se ei ainakaan ole erityisen helppoa. Että siis varsinkin niin kuin nopea muuttaminen yhden vaalikauden aikana, niin se on lähes teoreettisen mahdotonta, niin kuin, että sellaista ei juuri. Eli välissä pitää käydä vaalit ja silloin kansalla voi olla ehkä sanottamansa. Juuri näin, että kansalla voisi olla hyvinkin sanottavaa siinä kohtaa, jos tämmöinen niin kuin, epädemokraattisesti käyttäytyvä puolue yrittäisi vielä saada uuden mandaatin muuttaa perustuslakia. Mennään taas, pureudutaan ehkä yhteen pieneen termiin, joka tässä esiintyy aika moneen kertaan, ja jatketaan vielä sitten tuomioistuimen laitoksen heikkouksista Suomessa, mutta siis epädemokraattinen toimija. Millainen se on ja mistä sen tunnistaa? Niin, ei raportissa nimetä, enkä mäkään tässä halua nimetä mitään. Suomessa ei ole sellaista niin kuin ilmiselmää toimijaa, joka tällaiseen pyrkisi ainakaan mitään, millä olisi mitään realistisia mahdollisuuksia. Juuri nyt. Mutta se idea onkin se, että ei mikään näistä maista, missä systeemi on romuttunut hitaammin tai nopeammin, niin ei nekään nähnyt sitä silleen etukäteen. Se tuli yhtäkkiä. Ja tämä raportin idea meillä Suomen osalta on vaan tunnistaa niitä juttuja, että jos meillä paikallinen organi yhtäkkiä jotenkin onnistuisi pyrähtämään sitten vahingossa valtaa, niin se yksikin vaalikausi voi tehdä perustavanlaatuista tuo, jos nämä meidän niin kuin checks and balances ei ole kunnossa. Ja sitten sen takia se on, kun me tehtiin se meidän diktaattorin muistilista, miten se valta kaapataan ja mitä se jatkossa pidetään, miten se demokratia niin kuin tuhotaan, niin se siis todellinen idea lukee, että niin kuin kääntäen ja katsoa se, että pidetään huolta, että tämä 14 kohtainen lista, niin että Suomessa on siinä jamassa, että kukaan ei pysty sitä niin kuin helposti ja nopeasti sitten kaatamaan. Ja se on se, niin kuin se meidän suurin opetus on se, että se, vaikka mäkään en nyt tässä pysty nimetä sitä sellaista tahoa, joka semmoiseen pyrkisi, niin semmoinen voi yhtäkkiä vaan pyrähtää jostain niin kuin Trumpin Yhdysvalloissa. Vai onko se kuitenkin niin, että itse asiassa sille tielle saattaa myös luisua ja jotkut poliittiset toimijat voi itse asiassa lähteä keskittämään pikkuhiljaa sitä valtaa, jolloin ikään kuin demokraattisesta tuleekin, tai liberaalin demokraattisesta toimijasta tuleekin ensin illiberaali ja sitten sen jälkeen täysin epädemokraattinen toimija. Juuri näin. Kaikki raportissa esityvät esimerkit ei ole niinku tällaisia niinku edes pahan tahtoisia. Meillä vaikka tämä Boris Jeltsin on vähän tämmöinen mielipiteitä jakava hahmo, mutta siis meillä on sen kuvan, minä saan vaikka hänestä, on se, että ei hän niinku tullut sinne valtaan silleen, että nyt nopeasti tukahdutaan tämä Venäjän orastava demokratia tässä, koska haluan olla diktaattori ja sitten haluan antaa seuraajalle Putinille diktaattoriset vallat, vaan se lipsu siihen tilanteeseen. Miksi? No, Venäjän tapauksessa se meni siten, että se ongelmat 90-luvun alussa oli aivan kamalat, monipuolisen kamalat. Ja siellä oli rehellis monipuolueen vaaleissa tullut duuma, jolla se oli tässä kohtaa vielä valtaa. Ja siellä oli kaiken maailman sekalaista seurakuntaa sitten siellä. Oli vielä kommunisteja, niin kuin ihan old school kommunisteja. Ja sitten oli ihan länsimaalaistyylisiä liberaaleja ja ne kaikki vaan huussia päällekkäin. Ja ne ei pystynyt olemaan mistään asiasta yhtä mieltä. Ja sitten Jeltsin koki, että nyt on poikkeustilanne, nyt on pakko niin kuin ei toi huutokerholle voi antaa niin kuin viimeistä sanaa yhtään missään. Nyt hän tietää, mitä tehdään, hän hoitaa homman. Nyt hetkeksi aikaa vaan annetaan pressalle vähän kovemmat valtuudet. Niin sitten hän hoitaa niin kuin Venäjän kuntoon ja sitten voidaan palata siihen parlamentarismiin myöhemmin. Mä uskon, että hän varmaan usko tähän itsekin silloin joskus vuonna 1993 sitten tapahtui se, että kun parlamentti ei suostunut sitä valtaa antaa presidentissä, tuli se Kaame-episodi, missä
Venäjän valkoista taloa, että niin kuin parlamenttirakennusta ammuttiin tankeilla. Ihmisiä kuoli siellä ja Jeltsin voitti. Mutta ei tämä mikään varsinaisesti niin kuin demokraattinen niin kuin näytös ollut. Ja siitä eteenpäin sitten tehtiin Venäjän perustuslaki, joka oli, jätettiin epämääräiseksi vähän niiden valtaoikeuksien johdosta, minkä perusteella sitten oli mahdollista joko olla parlamentaarinen demokratia tai pikkuhiljaa diktatuuriksi luisuva presidenttivetoinen järjestelmä. Se oli sitten vaan valinnasta kiinni. Ja sitten, kuinkas kävikään? Niin, Jeltsin lipsui sitten siihen jälkimmäiseen suuntaan, ja sitten Putinilla olisi ollut vielä mahdollisuus, kun hän sai vallan, niin se ei ollut vielä sementoitunut diktatuuri, hänellä olisi ollut vielä mahdollisuus siinä kohtaa. Hän tuli KGB:n perillisjärjestö FSB:stä, niin hän sitten valitsi sen mukaan, mitä hän koki parhaaksi. Hän koki, että se on se vahva käsi. Autoritäärinen johtaminen ja, kyllä. Ja sitten käskyttäminen. Hän päätti toimia sitten hyvin puhtaasti heti alusta lähtien. Hän oli epädemokraattinen henkilö. Hän esimerkiksi lakkautti nämä, kun Venäjä on federaatio, se koostuu näistä eri tasavalloista, niin hän lakkautti niiden suorat vaalit muun muassa näiden niin kuin tasavaltojen niin kuin paikallispikkupresidenttien ja näin pois vähän vaan nimesi niin kuin sitten omia henkilöitään näihin johtoon. Ja siis hän keskitti sen valan ihan täysin sitten itselleen, ja nyt hän eipä sieltä Venäjältä niin kuin yhtään hyvää uutista ole tullut. Mutta jos ihan totta puhutaan, niin siitä niin kuin Jeltsinin ajasta, jonka tietysti minäkin muistan ihan kohtuullisen hyvin, kun muistan vielä Kekkosen hautajaisetkin, niin kehitys itse asiassa ei olekaan ollut erityisen nopeata, eikä välttämättä sellaista, jota olisi itse asiassa voinut havainnoida niin, että siihen olisi voinut aikaisemmin esimerkiksi vaikkapa pakotteiden keinon puuttua. Että se on vaatinut ensin hyvin niin kuin hävyttömiä toisen valtion suvereniteetin loukkauksia Georgiassa ja sitten 2014 vielä Ukrainassa ja nyt tietysti tämä hirvittävä tragedia siihen päälle. Et yhtäkkiä onkin kulunut 30 vuotta sitä vallan keskittämistä ja sitten se vasta rupeaa hyökyilemään valtion rajojen yli. Niin mitä tällaiselle kehitykselle, joka tapahtuu itse asiassa yhden sukupolven aikana, niin on tehtävissä vai onko yhtään mitään? Niin, lännessä uskottiin aivan liian pitkään siihen oikeastaan melkein niin kuin nyt tähän Ukrainan, no tämä sanotaan Ukrainan sodaksi, mutta siis käytännössä tämä on ollut 2014 asti niin kuin käynnissä, tämä sama sotatila Ukrainan ja Venäjän välillä. Mutta uskottiin oikeastaan tähän vuoteen asti siihen, että taloudellinen keskinäisriippuvuus jotenkin, se pikkuhiljaa muuttaa nämä diktatuurit sitten demokratioiden kaltaisiksi. Tämä käy Kiinalle, tämä käy Venäjälle ennen pitkään, koska meidän systeemi on niin kuin vaan ylivertainen. Miksi ne edes potkisi vastaan? Perustuu niin monelle väärälle uskomukselle. Muun muassa toi perustuu siihen logiikkaan, että siinä ajatellaan, että se porukka vallassa haluaa hyvää, aidosti hyvää omalle kansalleen, eikä ole kiinnostunut ainoastaan pienen lähipiirinsä rikastuttamisesta. Mutta heti jos toi logiikka ei pädekään, vaikka niin kuin Venäjällä tai niin kuin yksin puolen Kiinassa. Niin Venäjällä on käynyt myös niin, että se itse asiassa rikastuva lähipiiri ei olekaan ollut kauhean pieni, vaan se on ollut hirvittävän laaja joukko itse asiassa kansalaisia, jotka on vaurastunut ja jopa niin kuin täysin sikamaisen rikastunut oman kansansa kustannuksella, jolloin siitä joukosta tulee riittävän suuri, ja ne rupeaa suojelemaan sitä vallanpitäjää. Kyllä, mutta mä huomaan vaan sen tuossa Venäjässä niin kuin sehän toistuva väärinymmärrys tai väärinlaskelmointi. Se perustuu tuohon äsken mainitsemaani, että siinä vaan uskottiin, että kyllä ne siellä varmaan ajattelee perusvenäläisen parasta, ja sen takia ennen pitkään demokratisoitu, no ruksit päälle siihen. Mutta sitten vaikka Krimin kriisi kohdalla ajateltiin, että ei ne voi kestää näitä pakotteita, mitkä oli tosi paljon pienemmät kuin nyt, todella paljon. Mutta ei ne voi kestää näitä pakotteita, koska ne näkee sen, että tämä vie sen niiden vaurastumisen potentiaaliin seuraavan 10 vuoden aikana pikkuhiljaa. Ei ne voi olla niin hullui. Ja ruksit siihenkin päälle. Nyt on laitettu aivan siis drakoniset niin kuin pakotteet päälle. Nyt ne on niin kuin, Venäjä johtaa nyt, niin kuin, että
kellään ei ole niin paljon pakotteita yksi, niin kuin numeraalisesti päällä, jolloin Pohjois-Korealla on enemmän vielä, mutta kuitenkin ihan siis maailman top kärjäs ollaan nyt, ja meillä ehkä vieläkin ajatellaan sitä, mutta mä oon luopunut siitä jo, että eihän ne nyt niin hullui voi olla, että ne pitäisi konfliktia päällä, että ne ei pyrkisi nyt rauhaan, koska kai ne nyt ajattelee, että nythän tässä niin kuin hyvin lyhyessä ajassa pyyhkityy kaikki se Putinin ajan talouskasvu pois. Niin oman kansan hyvinvointi ja vauraus ei ilmeisesti ole ollut listassa kovin kärjessä. Ei. Joo. Et ikään kuin edelleen semmoinen tietty naivi ajatus siitä, että tämä meidän järjestelmä on voittava siksi, että se luo laajalti hyvinvointia, kun antaa ihmisille valinnanvapauden, mutta näin ei siis välttämättä ole. Niin, että kun Venäjää yrittää ennakoida, mitä se tekee tulevaisuudessa, miten se reagoi asioihin, niin se on vaan pakko unohtaa se, mikä meidän mielestä on niinku rationaalista. Et mun mielestä meillä on käytännössä monessakin mielessä nyt on syntymässä tämmöinen uusi Pohjois-Korea. Valitettavasti. Nyt meidän itänaapuriksi. Ja se ajattelee kuin Pohjois-Korea, se johto. Ja tämä on nyt aivan käsittämätön asiantila, mutta siihen on nyt vaan pakko havahtua. Sä et voi millään järjellä enää noita Venäjän valintoja perustella. Harva se päivä saa lukea uutisista jonkun uuden hullun jutun. Ja, niin kuin meidän näköpiirissä niissä ei ole mitään logiikkaa, mutta se vaan pitää ymmärtää se niiden sisäinen niin kuin logiikka. Ja sen takia niin kuin, tietenkin tällaiset kohdennetut pakotteet siinä mielessä on vielä parempia, että jos niistä saisi iskettyä vaan tarpeeksi hyvin just siihen superrikkaaseen suht tiiviiseen, vaikka aika monilukuiseen kuitenkin porukkaan. Mennään tässä kohti loppua tästä aiheesta, niin kuin huomaatte, niin paljon puhetta ja ajatuksia riittää. Muutama minuutti vielä diktaattorin käsikirjasta, ja siis luen teille nyt nopeasti hyvin pienen tiivistelmän siitä, että mitkä ne ovat ne kohdat, jolla sitä valtaa voi lähteä keskittämään, ja näistä tietysti raportissa enemmän, ja luulenpa, että näihinkin vielä podcastissa pureudutaan. Mutta siis jos haluaa diktaattoriksi, nämä kannattaa hoitaa alta pois. Julista poikkeustila, murenna oikeuslaitos, tee poliittisia virkanimityksiä, sumuta kielenkäytöllä. Muista, että enemmistö päättää, sorra siis vähemmistöjä. Järjestä vaalit, mutta järjestä myös niiden voitto. Kahlitse sananvapaus ja määrittele opetuksen sisältö. Muista ideologia, populismi yksinään ei riitä. Köyhdytä kansaa ja ota yrityksiä haltuun. Lahjo. Kaappaa oikeuslaitos ja torju ulkopuolelta kotimaahan tuleva painostus. Mutta Tero, otetaan vielä yksi esimerkki. Sumuta kielenkäytöllä. Niin, tämä on monipuolinen vastaus taas, koska nämä on erilaisia, nämä diktatuurit, mutta tämä yleensä populistit on todella hyviä näissä asioissa. Tämä ehkä enemmän pätee näihin illiberaaleihin demokratioihin, eli niitä, jotka on, meidän ei ole missään nimessä nämä liberaaleja demokratioita, koska joku siitä vallan kolmiaosta on alkanut falskaa, tai niissä vaaleissa joku falskaa, mutta ne on kuitenkin vähän sellainen hybridimalli vielä olemassa. Niin ne on erittäin niin kuin hyviä tässä kielenkäytön niin kuin suvuttamisessa, että siinä, että tavallaan mikä tahansa vaikka EU:n taholta tuleva niin kuin pyrkimys puuttua heidän niin kuin, vaikka oikeusvaltion murentamisiin, niin siinä vaan puhutaan, että tämä on niin kuin meidän sisäinen asia, valtiosuvereniteetti, näähän on tärkeitä, ei tämä mikään liittovaltio ja näin poispäin. Ja tässä siis niin kuin, tässä puhutaan enemmänkin kotiyleisölle, koska kyllähän nyt Unkarin niin kuin, hallitus hyvin tietää, että kun he on liittynyt EU:hun, niin he on sitoutunut vaikka mihin. Niin, että se ei ole tavallaan sen verran, sä luovutat sitä suvereniteettia teettiä pois kuin kansainvälisissä sopimuksissa yleensäkin. Mutta sitten kans, missä ne on tosi hyviä tässä niin kuin kielipelissä, niin kun vaikka EU niin kuin vaatii heiltä jotain, jonkun noudattamista, niin nämä Unkarin päättäjät ihan jatkuvasti, ne puhuu ihan toisia juttuja meille, tai niin kuin EU-yhteyksissä, lupailee ummet ja lammet, ja kun päästään kotiin, niin siellä ne sitten puhuu päinvastaista kotiyleisölle. Ja tätä on myös, tämä on niin kuin pahentunut ehdottomasti. Jokainen vaalivoitto on tehnyt Orbanista röyhkeämmän, ja nyt ollaan, mä epäilen, että on tulossa aika bumpy ride tässä, nyt tämän hänen uusimman voittonsa jälkeen. Kuuluuko tähän samaan sarjaan nyt esimerkiksi Vladimir Putinin ja Sergei Lavrovin aika räikeät fasismi- ja natsisyytökset? Onko ne kielellä käytöllä sumuttamista?
Joo, no siis kyllä, mutta tuossa niin on vielä erityiskulma, mitä monesti länsimaissa unohtuu, on niin, niin uskomattoman vanha-aikas tämmöinen joku niin natsisyytökset ja näin poispäin. Meillä unohtuu se, että Venäjällä niin on, taas kerran, älkää ajatelko sitä niin normaalina valtiona, joka toimii niin loogisesti, vaan heillä on omanlainsa historia. Ja siellä on semmoinen toisen maailmansodan sodan kultti, missä hyvät voitti pahat. Ultimaattinen paha oli natsit ja ultimaattinen hyvä, ironista kyllä, oli Stalinin Neuvostoliitto. Tosi paljon nyky-Venäjää legitimoituu tämän voiton kautta. Se on ihan todella omituinen asiantila, mutta niin se vaan on. Niin he sen kokee. Se on niin kuin se, miksi tavallaan he on olemassa. He, on näiden, niin kuin, he seisoo tämän jättiläisen harteilla, tämän niin kuin, hienon neuvostoliiton, joka pelasti maailman näiltä pahoilta natseilta. Niin tätä nyt sitten yritetään myydä tätäkin sotaa silleen, niin kuin, että no ei, sori, ei sotaa, vaan operaatiota, koska sitä ei saa kutsua sodaksi, koska ne kuitenkin pelkää, että ehkä ne kotirintamalla ei kuitenkaan tykkäisi siitä ajatuksesta, että sodassa ollaan. Mutta kun sä sanot, että sä teet operaatiota natseja vastaan, niin se kalskahtaa niin kuin suurimmalle osalle venäläisistä joko oikeasti tai ainakin silleen, niin kuin, että ne ei nyt julkisesti sanosta vastaa, niin se kalskahtaa heille silleen, niin kuin, että ai hitto, siis, no ikävähän semmoinen hyökkäily on, mutta kyllähän natsit pitää pysäyttää. Venäjän mediatilahan nyt on ihan kaameessa tilassa. Ei ne siellä, mä veikkaan, että siellä on varmaan aika harva tietää, että vaikka että Ukrainan presidentti on juutalainen. Tai sitten he yrittäisi senkin yhdistää jotenkin päässä. No ne juutalaisnatsithan ne vasta pahoja onkin, että se on ne erää niin erilaisessa todellisuudessa kuin me. Että se pitää vaan aina ottaa huomioon. Ja se pitää vielä sanoa, että se myös pikkasen huolettaa näin niin kuin Venäjän naapurivaltiona. Et muistakaa se, että ne pystyy henkiin tuollaisen viholliskuvan ihan hetkessä, täydellä mediahallinnalla, niin parissa viikossa. Niin kyllä Suomestakin semmoinen saadaan. Tai Ruotsista. Ihan milloin vaan. Mä en sano, että sen pitää vaikuttaa meidän ulkopoliittisiin päätöksiin, mutta mä sanon silti, että se pitää ottaa huomioon. Ei kannata säikättää. Semmoinen voi olla tulossa. Otetaan loppuun vielä vähän ideologiasta. Kohta 10. Muista ideologia, populismi ei riitä nimittäin. Onhan liberaalidemokratia ja kansanvaltakin jonkunlainen suuri ajatus, ehkä ideologinenkin tapa ajatella ihmisyydestä ja yhteiskunnista jotakin. Mitä tämä tarkoittaa vallan keskittämiselle? Miksi siellä pitää olla ideologinen johtolanka? Joo, se pitää, ensinnäkin koska ne tosiaan ne näyttelee niitä vaaleja edelleen, tai siis joissain näytellään, joissain joudutaan vielä käymäänkin, niin kuin sanottu, Unkarissa ja Puolassakin edelleen oppositio voi voittaa vaalit, se on vaan tehty todella epätodelliseksi pelikenttä, mutta se on mahdollista. Mutta koska sinun pitää voittaa ne vaalit, sinulla pitää olla se joku tausta-arvo siellä olemassa, se ei riitä vaan se populismi. Se on esim. Venäjällä tapahtui niin, että siellä ei oikein ollut mitään kunnollista ideologiaa olemassa Putinin niin kuin alkuajat. Vasta kun hän tuli takaisin 2011-2012 vaihteessa presidentiksi, niin silloin siellä oli ne massamielenosoitukset, koska häntä ei haluttu sinne takaisin. Niin sen jälkeen koettiin, että se nyt piti jotenkin myydä se uusi Venäjän idea, koska se talouskasvu, mitä ne alussa oli saanut, se oli mennyttä siinä kohtaa. Sitten se rupesi olla vähän niin kuin sellaista niin kuin nihkeämpää kasvua. Sitten se piti jotenkin myydä, niin se myytiin niin kuin vastakohtien kautta. Että he on niinku se vastapaino sille mädäntyneelle lännelle. Ja siitä tulee tavallaan se aika automaattisesti tämmöinen vähän niinku konservatiivinen. Jossain tapauksissa, aika useissakin tapauksissa, siihen tulee sellainen niinku uskonnollinenkin alavire siihen. Että sitten tulee vähän semmoinen niinku uskontokonservatiivi sekoitus. Ja sitten, koska se on sitä ja koska ne tarvitsee sitä vastakkainasettelua, niin sitten sieltä rupeaa tulemaan semmoisia vähän omituisia lieveilmiöitä, kuten vaikka seksuaalivähemmistöjen niin kuin jahtaaminen. Koska sekin on, millä pystytään sitten tekemään eroa. Et jotenkin, että Venäjällä on paljon käytössä tämä gay rope, eli että se on jotenkin niin uskomattoman mätä se Eurooppa, että siellä vaan niin kuin homot kävelee vapaina kaduilla ja mitä kaikkea. Hullua touhu, että he on kaikkea tätä vastaan. He on se vastapaino. Niin hyvin samanlaisia niin kuin äänenpainoja sit tulee kuitenkin täältä Unkarista ja Puolasta, mikä on todella, todella surullista. Mutta tässäkin mä sanoisin, että Unkarissa on selkeämpi sumutus.
Se on vaan semmoinen, että siinä on keksitty jotain. Se Orbanin oikea tausta on täysin erilainen politiikassa kuin mikä tämä on nyt. Mutta siinä piti joku semmoinen keksiä. Ja hänellä on, hänen retoriikassaan koko ajan tämä, hän on se kaikista suuri illiberalismin promoottori. Hän aina puhuu siitä, miten niin kuin liberaalidemokratia se on mätä ja se on huono ja se ei toimi ja hän on se vastapaino. Puola sitten taas oikeasti on. Puola on se meidän lievin esimerkki tässä raportissa. Se ei ole niin pahaksi äitynyt. Se on oikea puolue, joka on oikeasti tämmöinen uskontokonservatiivinen, mutta siinä on autoritaarisia tendenssejä. Se yrittää muokata niitä pelisääntöjä siihen Unkarin suuntaan, mitä ne puhtaasti ihailee. Miksi vähemmistöjä pitäisi sortaa silloin, kun valtaa haluaa keskittää? Erikoista kyllä. Mikä aina toistuu kaikissa tilanteissa, kun valtaa aletaan keskittämään, on se, että siellä lähdetään erilaisia vähemmistöjä sortamaan. Tämä on hyvin usein etniset vähemmistöt tai seksuaalivähemmistöt. Näillä saadaan aikaiseksi myös tällaisia hyödyllisiä he-vastaamme-asetelmia. Ja yritetään antaa se kuva, että enemmistön puolesta tässä niin kuin tehdään enemmistöä hyödyttäviä päätöksiä. Määrittele opetuksen sisältö, lukee diktaattorin käsikirjassa. Miksi se on tärkeää? Diktaattorit haluavat kertoa valitun oman tarinan kansansa historiasta. Ja sen takia on hyvin tärkeää heille ottaa opetuslaitos, oppimateriaalit, opettajakunta tiukkaan valvontaan, jotta he toistavat tätä valittua tarinaa. Minkälaisia takeita meillä on oikeusvaltion säilymiseksi? Suomalaisessa järjestelmässä on potentiaalisia vaaranpaikkoja koskien meidän oikeusvaltion riippumattomuuden takeita. Eli tilanne on se, että meillä sekä meidän korkeimpien tuomioistuinten kokoonpanot että koko oikeuslaitoksen budjetti, eli käytännön resurssit ovat yksinkertaisen eduskuntaenemmistön takana, ei perustuslailla suojattuja. Tätä ongelmaa pahentaa vielä se, että meillä ei ole olemassa perustuslaillista jälkivalvontaa, vaan meillä eduskunta valvoo itse omien toimijansa perustuslain mukaisuutta perustuslakivaliokunnassa. Vastaisiko tämä sun kysymykseen? Hyvin laajasti ja jonkun verran polveilevastikin, mutta päätetään oikeastaan sen ideologiseen ajatukseen tässä, että on ehkä tärkeintä muistaa se, että kun ihminen itse voi päättää omista asioistaan ja tehdä juuri niitä asioita, jotka itse itselleen parhaaksi kokee ilman, että rajoittaa muiden vastaavaa oikeutta, niin todennäköisesti yhteiskuntakin säilyy aika vapaana ja järjestelmällisesti demokraattisena. Me jatkamme Tero Lundstedtin kanssa ihan varmasti aiheesta sekä demokratiasta että Venäjästä. Kovasti mielellään otamme vastaan myös teidän kysymyksiänne. Voitte laittaa niitä joko Instagramin, Twitterin tai Facebookin viestitoimintojen kautta ja sähköpostikin kulkee osoitteeseen info@libera.fi. Kirjoittakaa huomioita tai kysymyksiä, niin me sitten koetamme niitä täällä podcastissa seuraavan kerran ruotia. Kiitos paljon ja kuulemiin.